maailmassa, niin se on ihan, voi sanoa, että ei enää pärjätä ilman. Miten kaveri, kuinka vanha sun telkkaris oli? On se jo pissiin 5 vuotta vanha. Ja mitenkä sillä niin sitä viritti että siellä löytyykö siellä terästiä? Tota, ei löydy sitä sattia. Asia rookeri. Joo, näissä mä hommasin teo 700 € Samsungin, joka on 4K, niin siinä on tota, kaikki nämä 3 viritit. Kyllä, kyllä, joo. No, mä nyt saan vanhoja taulutelkkareita, niin päädyt erittäin mulle. Joo, minä laitoin heti vanhan liittotelkkarin myyntiin ja se kaveri kävi hakemassa, muistaakseni mä pyysin 50 € ja se pääsi hyvään kotiin, ei tarvinnut lähteä niin kuin, ja se sorttiasema. Kyllä, kyllä. Se oli semmonen HD Ready. Vielä helpompi on se, että laittaa sen myyntiin, niin tuota se joku tulee hakemaan kotoa, niin ei tarvii sitä kuskausreissa. No joo, mä olisin antanut ilmatteeksi, mutta kun 50 kelpas, niin mikä siinä? Täällä ollaan pitkästä aikaa ihan luomoasemalla ja herääminen on kovassa vauhdissa. Sama vika Rahikaisella. No niin. Ja mitä teillä on juttu kesken? Mä kävin tuo 10 megalla. Ei mitään. Tuosta, kun nyt mainittiin sanat soundbari ja Chromecasti, niin mä en tiedä missä on vika, mutta jos me katsotaan Chromecastin kautta jotain, niin soundbari äänen noin 5 minuutin välein. Se palaa vaan painamalla jos mitä tahansa soundbarin kaukosäädin nappulaa, mutta se vaan katoaa ja se on kiusallista. Ja onko se tuota kuidulla vai Bluetoothilla kiinni se soundbar? Se on ihan tuota USB-johdolla TV:ssä kiinni. Joo, no USB on semmonen, että siellä on sitten jo softaa pelissä, mutta uusissa telekkarissahan ei ole enää RCA-audio analogista lähtöä, mutta suosittelen jotain muuta kuin USB. Joo, mä puhun kakka. USB, se on HMD ja se vaatii sen ykkösenkin. Se ei toimi kakkosessa ja kolmosessa, eli mulla on ykkösessä soundbar ja sitten onko se nyt kakkosessa Chromecast. Joo, eli HDI, ei HMDI vaan HDMI, mutta minkä merkkinen telkka? En muista nyt, mikä tuolla. LG. Veikkaisin, että se on LG. Joo, se on joko vika tai ominaisuus. Se on lisenssimaksu maksamatta. No se voi pitää varmasti paikkansa. Joo, tähän HDMI:hän liittyy lisenssi. Kuka sen Jari maksaa? Asiakashan aina maksaa. Niin, mutta onko se siihen television hintaan liitetty kertamaksu? No ei kai, mutta eiköhän tämä joku Chromecast, se on ihan oma firma, ja sillähän on näitä juttuja, että toimii.